Varauksen nouto Pirkkalan pääkirjastosta. Voit varata aineistoa maksutta Pirkkalan kirjastoista tai seutuvarauksena 2 euron maksua vastaan muista pikikirjastoista. Varaukset ovat henkilökohtaisia ja varatun aineiston voi lainata vain samalla kortilla, jolla varaus on tehty. Saapunut varaus on noudettavissa 7 päivän ajan. Jos et pääse noutamaan varaustasi, ole etukäteen yhteydessä kirjastoon. Noutamatta jätetystä varauksesta veloitamme maksun. Varaushyllyn näet keskellä kirjastoa palautushyllyn oikealla puolella. Hyllyssä näet vihreät numerolaput, joiden mukaan aineisto on jaoteltu. Kun varaus on noudettavissa, saat tekstiviestin tai sähköpostin saapuneesta varauksestasi. Viestissä näet varausnumerosi, joka on henkilökohtainen ja näin ollen aina sama. Varaushyllyssä olevassa aineistossa oma varausnumerosi on kuitin yläreunassa. Etsi numerosarja, joka vastaa numerosarjaa saapumisilmoituksessa. Muista vielä lainata varaamasi aineisto. Epäselvissä tilanteissa voit tulla aina kysymään neuvoa kirjaston infopisteeltä.